Tämä on Fitissä podcast. Hello! Täällä ollaan mikkien äärellä jälleen kerran ja vähän erilaisella jaksolla tällä kertaa, koska näissä jaksoissa meillä aika usein on ollut joku vieras täällä meidän kanssa juttelemassa aiheesta, mutta me haluttiin tehdä nyt tämmöinen jakso, että meillä ei ole vierasta, vaan me lähdetään spekuloimaan fitnesskilpailijoita. Kyllä. Käydään läpi siis just vähän, ketkä meidän mielestä vois pärjätä muun muassa tulevissa MM-kisoissa. Jännä nähdä sitten, onko osunut mikään oikeaan. Kyllä. Ja sitten me käydään, ketkä on muuten vaan jostakin syystä jäänyt meidän mieleen tämän syksyn kilpailijoista. Kyllä, erittäin mielenkiintoista. Joo, eli katsotaan löytyykö sieltä tuttuja nimiä. Jep. Mutta startataan tämä jakso nyt tällä isolla uutisella, josta on kyllä jo hetki vierähtänyt aikaa. Mutta siis, se on niin mainitsemisen arvoinen. Kyllä, koska fitnessurheilu on virallisesti osa suomalaista urheilueliittiä. Otin tämän tekstin itse suoraan tuolta SFUn Instagramista, eli Urheilutoimittajan liitto on hyväksynyt fitnessurheilun mukaan viralliselle lajilistalle. Tämä tarkoittaa, että jatkossa fitnessurheilijat voivat olla ehdolla muun muassa vuoden urheilijaksi ja saavat näkyvyyttä valtakunnallisissa urheilukaaloissa. Fitnessurheilu saa nyt sille kuuluvan aseman suomalaisessa urheilussa. Ja erittäin hienoa. Kyllä, todellakin. Tätä on niin kuin ehkä jopa vähän odotettu. No on sitä ihan oikeasti. Kieltämättä siis pakko myöntää, että mun mielestä ihmeen kauan tuossa kesti. Tai että mikä siinä on niin kuin kestänyt. Jep. Miksi ei ole muka virallinen? Että se on kuitenkin ollut niin kauan jo iso laji kuitenkin siinä mielessä ja niin kuin näkyvillä, niin miksi ei? Joo, siitä suomalaiset on pärjännyt niin kuin todella hyvin kilpailuissa nytten. Me ollaan oltu ihan siis huipulla Suomi noissa KV-kisoissa. Jep. Just näin. Mutta ennen kuin mennään näihin meidän spekulaatioihin, niin meiltä on myöskin kysytty ihan tätä, että miten niin kuin koostaa kilpailukalenteri. Nyt puhutaan tässä jaksossa lähinnä nyt näistä syksyn kisoista, mutta käydään vähän läpi, että jos olet menossa kilpailemaan syksyisin tai keväällä, niin mitkä olisi semmoisia niin kuin kilpailuja, missä voisi mahdollisesti käydä ja miten voisi miettiä sitä semmoista omaa kilpailukalenteria, koska siis onhan se kiva, että kun se kisakunto on työllä ja vaivalla tehty, että olisi useammat kuin yhdet kisat. Nimenomaan, ehdottomasti. Mutta aloitetaanko vaikka keväästä? Joo, eli tuleva kevät, koska nyt syksy on jo aika pitkälti mennyt MM-kisalta jäljellä, että sinne ei varmaan enää sitten kukaan on menossa, ellei ole tätä syksyä jo muuten kisannut. Mutta tosiaan kevät on nyt sitten tuleva kisakausi varmasti monella. Ja no ihan ensimmäisenä voisi sanoa tästä, että nyt keväällähän on tulossa tänne Suomeen myös ihan uudet kisat. Kyllä. Eli kevään 2026 kilpailukausi starttaa Urheahallista. Joo. Eli sinne on tulossa nytten kilpailut. Mä en tiedä, tälle ei varmaan ole niinku vielä tarkempaa nimeä. Niin, ei varmaan. Mutta Suomen Fitnessurheilu ry järjestää 21.3.2026 kevätkauden avauskilpailun Urheahallissa Helsingissä. Erittäin hienoa. Ja mä luulen, että tämä, että on nyt virallistettu tämä laji, niin se liittyy niin kuin osittain myöskin tuohon, että tulee tämmöinen uusi kilpailu. Mä en edes muista, milloin viimeksi on tullut joku uusi kilpailu. Ei varmaan edes meidän aikana. Jep. Niin tämä on todella hieno juttu. Kyllä, ja sitten on tosi hyvä, koska sitten monella on syksyisin just esimerkiksi, varsinkin ketkä menee ensimmäistä kertaa kisaamaan, niin ne tulokkaiden kilpailut. Joo. Ja sieltä saa niin kuin ensikertalaiset vähän kosketusta siihen, että minkälaista siellä lavalla on ennen kuin on NF, mikä on monelle semmoinen vähän niin kuin Suomessa pääkilpailu, niin on tosi kiva, että nyt keväälläkin on joku kisa ennen fitnessklassikkia. Kyllä. Niin tämä on tosi hyvä juttu. Toki tämä tuli silleen semi-myöhään tämä tieto, että siitä pitäisi olla ollut jo tietillä ehkä hetken aikaa, että tohon on aika lyhyt aika enää. Mutta toisaalta varmasti kaikki kevään kesäjät on suunnilleen niin kuin samassa veneessä. Niin totta, samalla viivalla. Niin, että kukaan ei ole tiennyt noista ennen kuin se julkaistiin. Ei, noi oli maaliskuussa ja sitten klassikki on huhtikuussa. Joo. Kyllä. Niin ne nyt on varmaan semmoiset, niin mistä on hyvä startata niin kuin kevät. Ehdottomasti. Ja just toi oli hyvä, että sanoit tuonne, että kaikki on kuitenkin niin kuin samalla viivalla, koska mä oon itse niin kuin miettinyt sitä, että mua niin kuin harmittaa, että se niin kuin herransa, mikä sen nimi on se aloittelijoiden tulokkaiden SM, että semmoista vastaavaa ei tavallaan niin kuin ole.
niin kuin semmoisille, jotka on kisannut, niin tavallaan voisi ehkä niin kuin jotenkin miettiä vähän niin kuin sellaisena. Että tonne voi mennä tavallaan kuka koska sieltä ei tahansa. kuitenkaan karsita vielä KV-kisoihin, niin toi on niin kuin siinä mielessä aika kiva aloittaa tosta. Just näin. Että tää on kyllä kiva lisäys. Ja sitten tässähän on myös, että syyskaudella on luvassa jotain erityistä, koska Suomen fitnessurheilu ry saa kunnian järjestää miksi on tänään näin vaikeaa? Ja puhut liian kovaa, eiku nopeasti. Suomen fitnessurheilu ry saa kunnian järjestää Pohjoismaiden mestaruuskilpailut 2026. Tarkempi ajankohta ja paikka julkistetaan myöhemmin. Mutta PM-kisat tulossa Siis myös. tulossa kun on fitnessvuosi. Kyllä. Niin Aika tosi kiva kyllä, että Suomessakin on nyt kisoja. Milloin ne viimeksi oli ne PM-kisat Suomessa? Oliko ne se 2-2? Ei kun oliko ne 2-1, koska mähän kisasin PM-kisoissa Ei kun Suomessa niin. silloin. Ei kun niin. Niin Olin silloin. toinen. Joo. Miksiköhän mä en kisannut? Oliko se 2-1 kisa? Eikö mä ollut? Oliko? En muista. Olit. Niin, munkin mielestä, eikö se ollut meidän just se sama? Oli. Niin, miksi mä en ollut? En minä tiedä. En mäkään. Mutta tää itse asiassa, jos mun pitäisi jotain muista sanoa. enää mitään. Niin, mutta jos mun pitäisi joku syy sanoa, niin mä sanon, että en mä tiennyt noista. Ei, kyllähän niistä ties. Koska mähän olin kisakaudella sen tyyppinen, että mä en muistan. ikinä selvittänyt mitään. Mutta mä muistan, miksi sä et kisannut. No. Koska sä sanoit mulle, kun ne oli peräkkäisinä päivinä NF:ssä. Joo. Että sä sanoit, että se olisi ollut liian raskasta kisata silleen molempina päivinä. Siinä oli joku tämmöinen juttu. Joo, niin Sale olikin. Mä valitsin sen ja siis itse asiassa varmaan sekin, koska me oltiin tehty se päätös, että NFV on mun semmoinen niin kuin harkkakisa ja sitten niin kuin päätavoite on siellä niin kuin klassikissa, että mä sieltä sitten tavoittelen sitä KV-paikkaa, vaikka mä nyt olisin saanut sen kyllä heti jo tuosta NFVstäkin. Joo, mutta on siitä aikaa jo. Mm. Mutta noi tosiaan ainakin on Suomessa nyt luvassa. Ja sitten siis kannattaa käydä katsomassa. IFBB:llä on ihan tämmöinen events sivu, missä on kaikki kansainväliset kilpailut. Hyvä. Eli tämä on semmoinen, mistä kannattaa käydä katsomassa vähän, että mitä on tulossa silloin, kun olet itse menossa kisaamaan. Täällä ei varmasti niin kuin kaikki 26 vuoden kisat vielä edes ole, mutta täältä löytyy kaikki tuommoiset kansainväliset kilpailut, niin pystyy itse just vähän katsoa sit, mitkä olisi vaikka sellaiset. Että jos nyt miettii vaikka kevättä, niin täällä on esimerkiksi IFBBn Diamond Cup Maltalla. Se on semmoinen, missä muutamat on ainakin käynyt. Itse en ole koskaan. Sitten on IFBBn International Cup Riikassa, eli semi lähellä. Esimerkiksi tällaiset. No sit syksyllä täällä ei vielä niinku ihan hirveästi itse asiassa näykään. Diamond Cup näkyy. Joo. Mutta ei näy ihan loppuvuodelle. Ja sitten siis syksyllähän on ollut nyt näitä, just tämä FitLab Cup Virossa. Sitten nyt oli PM-kisat Ruotsissa. Jep. Ja Ruotsissa on ollut monesti niin kuin jotkut kisat myös syksyisin. Joo. Ja kannattaa just katsoa, että mitä kaikkea on tulossa tuolta verkkosivuilta. Ja sitten Suomen fitnessurheilu ry:n sivuilta toki löytyy kaikki Suomen kilpailut. Niin, jep. Eli on ihan tommosia fiksuja hyviä sivustoja, mistä pystyy suoraan niin katsoa ja tekee suht aikaisin kuitenkin päätökset. Jep. Mutta eipä Suomessa oikeastaan niin muita sitten niin ole, että joo, tosi kiva, että on tullut tämmöinen lisäys. Jep, erittäin hyvä. Ja kuitenkin just niin kuin, aika lähellä on kuitenkin lisää kisoja. Että sit jos haluaa niin kuin pidentää tai haluaa enemmän niitä kisoja, niin ei tarvi hirveän kauas onneksi lähteä. Just näin. Mihinkään jenkkeihin tai muualle. Kyllä. Ja toki sitten keväällä, jos kisaat, niin voi miettiä, haluatko sinne EM-kisoihin lähteä, jos paikan saa. Ja sitten taas syksyllä niin MM-kisoihin, jos paikan saa. Kyllä. Niin nehän on monelle kanssa semmoiset, mihin sitten tähtää. Kyllä, ja noihin kannattaa, niin kuin jos puhuttiinkin siitä, että just kerroin pari jaksoa taaksepäin sen oman kokemuksen, että miten pää petti tavallaan siellä EM-kisoissa, niin haluan korostaa just sitä, että kannattaa kuitenkin aina miettiä se mahdollisuus, että sä saat sen KV-paikan ja niin kuin asennoidut tavallaan siihen, koska sit jos et sä yhtään miettinyt, että semmoinen mahdollisuus on edes olemassa, niin se saattaa tulla tosi puskista ja se päätöksenteko voi olla vaikeaa siinä kohti. Jep. Että on hyvä vähän etukäteen oikeasti miettiä niitä, että mitkä ne kisat on, mihin niinku tähtää ja haluaa. Ja silleen kiva, että siellä on useampi kuin se yksi kisa, mutta kannattaa myös olla silleen, että kyllä siellä kannattaa niitä niinku viikkoja olla välissä palautumisaikaa. Että se, että jos sulla on 4 kisat peräkkäin, niin voi olla vähän too much. Eli silleen niin kuin, ei myöskään makeaa mahan täydeltä. Niin, juuri näin. Tyylisesti. Kyllä. Okei, mutta pitäisikö meidän mennä sitten meidän vähän niin kuin mielenkiintoisimpaan osioon? Ehdottomasti.
Eli käydäänkö eka läpi vähän nyt näitä kilpailijoita, kenen me luullaan pärjäävän MM-kisoissa tänä vuonna? Just näin. Ja bikini-fitneksestä aloitetaan. Tänne me ollaan ensimmäisenä nyt laitettu, että Venla Vierto ja 163 sarjasta. Joo, alle 163. Kyllä. Ja sitten Tuuli ja Aula alle 169. Kyllä. Ja nämä on varmasti semmoisia niin kuin, nimiä, kummatkin heistä, mitkä niin kuin, fitnesspiireissä olevat tietää ja he on pärjännyt myös aiemmin erittäin hyvin. Eli sieltä löytyy myös niin kuin dataa siitä, että hyviä kilpailijoita ovat ja molemmat myöskin nyt SM-kisoissa voitti. Kyllä. Ja niinhän se pitkälti niin kuin meneekin, että kyllä sen näkee myöskin siitä esiintymisestä ja fysiikasta, että ei ole ihan ekaa kertaa ehkä niin kuin lavalla. Toki niitäkin on nähty, että on ensimmäistä kertaa ja ollaan saatu fysiikka todella upeaseen kuntoon ja esiintyminen on ihan täydellistä, mutta kyllä sen niin kuin näistä esimerkiksi kyllä niin kuin paistaa, että siellä on hyvin itsevarma. On tehty töitä esiintymisen kanssa, on itsevarmaa tekemistä, fysiikka on niin kuin viimeisen päällä. Kyllä. Joo, ja molemmilla on tosi semmoinen niin kuin bikiniin erittäin niin kuin soveltuva kroppa ja rakenne. Joo, toi rakenne nimenomaan. Kyllä. Kun tämä on arvostelulaji, mutta se rakenne merkitsee niin paljon, että jos sulla on vähän erilainen rakenne ja siihen sä lähdet kasvattaa lihasmassaa, niin se ei välttämättä vaan riitä. Ja siellä olisi kaikki muut palaset ihan loksahtanut kohdilleen, niin fysiikkalaji eli se rakenne kyllä vaikuttaa niin paljon, että se runko, minkä päälle lähdetään rakentamaan. Jep. Just, nämä on kyllä sellaiset, että en keksi hirveästi niin kuin, parannettavaa niin. ja kokemus näkyy ja paistaa ja toivon heille menestystä ja uskon, että sitä tulee. Mä luulen kanssa, että kyllä menestystä tulee ihan varmasti. Yes. Sitten noi oli aika semmoiset niinku selkeät. Mutta nytten Wellness Fitness, niin siellä nämä molemmat itse asiassa, mitkä me ollaan otettu tähän, niin on uusia nimiä ja kisannut nyt ensimmäistä kertaa tänä vuonna. Niin tämä on niinku mun mielestä varsinkin toinen heistä, niin luotto häneen on erittäin kova. Ja ei paineita kuitenkaan. Ei paineita, mutta sanotaan näin, että tosi niin kuin hienoa duunia ja ensimmäistä kertaa niin kuin ikinä kisannut. Ja sitten totta kai tämmöisiä yksilöitä, niitä vaan välillä tulee. Et välillä on semmoinen tyyppi, joka tulee eka kertaa kisaan ja voittaa kaiken. Semmoisia on nähty useampiakin, mutta sitten tähän mä haluan just nostaa sitä, että nämä on helposti semmoisia ihmisiä, ketkä niin kuin jää sitten ensikertalaisten, ketkä on menossa vaikka ensi vuonna kisaan eka kertaa, niin jää mieleen ja sitten tavallaan ei muisteta sitä, että suurin osa ensikertalaisista ei kuitenkaan niin kuin sinne kärkisijoille pääse. Kyllä. Eli nämä on näitä lahjakkuuksia Kyllä. täältä. Mutta tämmöinen kuin Susanna Perälä alle 168 Kyllä. senttisissä kilpailuja on voittanut nyt kaiken, muistaakseni, jos en väärin muista, missä on käynyt kilpailemassa, mutta tosi mun mielestä semmoinen niin kuin wellness on, siis kroppa. Fysiikka on kyllä niin kuin tehty wellnekseen ja myös niin kuin kireystaso oli mun mielestä myös niin kuin todella sopiva, koska wellneksessäkin sä voit olla liian kireä ja liikaa tavallaan sitä lihasmassa, että sitten se menee jo niin kuin seuraavaan sarjaan, mutta hänellä oli kyllä niin kuin fysiikka wellnekseen erittäin sopiva ja mun mielestä sano, jos olet eri mieltä, mutta jos mietitään KV-kisoja, niin wellneksessä on isoimmat erot Suomen ja niin kuin KV-välisesti. Niin, kyllä. Et siinä mielessä, että jos oikeasti niin kuin sanotaan, että tuut wellneksessä pärjäämään KV-kisoissa, niin se on aika helvetin hyvin. Se on niin kuin jo tosi kova suoritus. On. Että kyllä on niin kuin laji ihan eri sfääreissä Suomessa versus niin kuin KV-kisoissa, se on ihan totta. Mutta en näe mitään tavallaan semmoista syytä, miksi ei hän voisi vaikka pärjätä KV-kisoissa myös. En tiedä nyt ihan silleen välttämättä, no joo, en näe mahdottomaksi ihan silleen niin kuin kirkkaillekin sijoille, mutta siis näen kyllä potentiaalia. Mun mielestä just kireys, fysiikka, kaikki tosi hyvä lajin kannalta. Esiintyminen on mun mielestä semmoinen, mitä voi niin kuin harjoitella vielä niin kuin lisää, mutta siis niin kuin tuo ensikertalaiseksi niin erittäin kyllä silleen vahvaa suorittamista ollut. Kyllä. Sitten mä laitoin tänne myös toisen nimen, ainakin silleen Suomen sfääreissä niin erittäin
potentiaalinen tulokas. Jep. Kuten äsken puhuttiin, niin KV-tasolla voi olla, niin kuin, en tiedä taas yhtään, ketä siellä on tänä vuonna kilpailemassa, mutta siellä on nähty kyllä aika silleen Jep. aika kovaa kamaa Wellnessessä. Ehdottomasti. Mutta halusin tämän nostaa kuitenkin Se tähän. on hyvä, joo. Ja tämä oli tämän lyhyen sarjan alle 158-senttisten kilpailija Henna Huttunen. Joo. Mä haluan itse asiassa tuohon vielä sanoa tuon esiintymisestä ja KV-kisoista, että mun niin kun mielipide KV-kisoista ja esiintymisestä, että siellä arvostetaan vähän erityyppistä esiintymistä. Että siellä niin kun, mikä sitten taas toisaalta voi olla niin kun Suomen, niin kun, miten se sanotaan, niin kun etumatka. Että me ollaan niin hyviä esiintymään, niin kuin jos katsotaan silleen maailmanlaajuisesti, niin se, että jos yhtään miettii tavallaan sen fysiikan niin kuin heikkoutta, että jos se jää pikkasen vajaaksi, niin myös KV-kisoissa sen esiintymisen merkitys oikeasti on erittäin iso, koska siellä välttämättä se esiintyminen, sitä ei niin kuin, ne kilpailijat ei välttämättä niin kuin ymmärrä sitä esiintymisen tärkeyttä. Ainakin tämä on mun mielipide, mitä mä oon nähnyt niistä kisailijoista, että siellä ei ihan hirveästi semmoista niinku esiintymistä ole. Että ne on ehkä enemmän sitten just semmoisia yksittäisiä hyviä esiintyjiä, Niin. ketkä on jo luonnostaan hyviä Just siinä, tai tää. niillä on jotain tanssi- tai jotain voimistelutaustaa. Jep. Mutta siis kyllä näki ihan jo tuolla niinku, ihan vaikka Viron FitLab Cupissa, niin silleen suomalaiset esiintyi keskimäärin niinku todella paljon paremmin. Se oli ihan selkeä se ero. Kyllä. Tämä kokemus on myös mulla. Kyllä. Mutta joo, tästä Hennasta vielä sen verran, että tämähän on siis minun sarja. Muistan, kun oli just se oli se tulokkaiden kilpailu, niin siellä katoin silleen, että nyt on aikamoinen. Ja ilmeisesti, jos en ole ihan väärin ymmärtänyt, korjatkaa jos olen, niin hänellä ei ole edes niinku hirveän kauaa tuommoista niinku tavoitteellista kuntosalitausta. Okei. Muistaakseni oli joku voimistelutausta, mutta siis silleen niin kuin en ymmärrä, mistä tällaisia ihmisiä tulee, että näyttää tolle noilla treenivuosilla. Niin kuin, että hei. Kyllä siinä pitää olla sitten kyllä niin kuin lahjakas ja se rakenne nimenomaan siellä pohjalla niin kuin valmiiksi jo synnynnäisesti niin kuin hyvä. Että kyllä niin kuin, jos oikeasti on niin kuin treenivuosia vähän, niin siinä ei niin kuin, sä et vaan kerkeä oikeasti saamaan sitä treenillä niin kuin, sitä pelkästään sitä fysiikkaa hyväksi, että hän on varmasti sitten lahjakas. Kyllä, mutta joo, hänet halusin nostaa kyllä silleen tämän vuoden wellness-kilpailijoista ehdottomasti. Joo. Heidät 2. Ja itse asiassa mä lähdin just miettimään, että onko toi Susanna Perällä taisi olla mun sarja. Noniin. Joo. Just. Kovat, kyllä. Kovat mimmit kyllä niin kuin, ehdottomasti kyllä niin kuin noston hattua, työtä on tehty kyllä noissa wellness-jaloissa. Kyllä saa kyllä painaa ihan hyvin hommaa, että uskon, että myös molemmat voi pärjätä ihan hyvin KV-kisossa. Yes. No sitten mennään taas ehkä vähän tutumpiin nimiin monille. Body Fitnessstä muutama kilpailija, niin no totta kai. Alle 163-senttisissä Jenny Karjalainen. Kyllä. Niin upea kilpailija. Ihan siis huippu upea ja on pärjännyt erittäin. Ja on kisannut paljon. On kisannut paljon ja erittäin hyvin pärjännyt jo tähän mennessä, joten en näe mitään syytä, miksi ei pärjäisi nyt. Kyllä. Ja mun täytyy nostaa siis yleisesti nyt Body Fitnessestä, että se niinku sarjana jopa vähän pomppasi sieltä niinku positiiviseen valoon. Niin tänä vuonna. Tänä vuonna, joo. Kyllä. Että se on jotenkin puhjennut vähän niinku kukkaansa. Ja siis mun on pakko sanoa, että mä en muista, ei ole ainakaan omiin muistikuviin mennyt, että minä vuonna olisi noin kova taso ollut Body Fitnessessä kuin tänä vuonna. Kyllä. Siis puhun nyt NFVstä, SM-kisoista, joka ikinen bodysarja oli oikeasti hyvä. Oli. Ja top 6, niin kuin suurimmassa osassa sarjoista kaikki tosi hyviä. Kyllä. Siinä on ollut tuomareilla kyllä tekemistä. Siis niin kuin en muista, milloin koko Body Fitness olisi näyttänyt noin niin kuin hyvältä. Kyllä. Että kyllä niin kuin oikeasti siis mulle tuli jopa top 3 oli niin kuin sellaista, siis että en niin kuin Jep, ne oli ihan sairaita. Niin. Ja sitten just kun se niinku lihasmassa, kireys ja koko se niinku luukki ja kaikki oli mun mielestä jotenkin niinku tosi viimeisteltyä. Että siitä tuli niinku, sitä oli ilo katsoa sitä sarjaa. Ja mulla tuli kieltämättä oikeasti jopa mieleen, että vitsi mä haluaisin Bodyin. Kun se oli niinku niin kova kisa. Että siellä niinku pääsee kyllä niinku kovaan line-upiin eikä ole silleen niinku ihan niinku selkeitä päätöksiä.
Mutta periaatteessa sä voisit mennäkin. Mullahan on vähän. Sulla on tosi niin kuin, hyvin just silleen selkää olkapäitä ja tiedätkö, semmoista niin kuin, vaadittavaa leveyttä. Ja mä saan keskivartalon aika kapeaksi kyllä, että se voisi olla. Kyllä mä oon sitä miettinyt. Siis mähän oon miettinyt, tää on nyt siis ihan uutta tietoa, mutta mähän oon miettinyt myös. Mutta sanotaan, että mulla on vuosia vielä niin kuin yläkropan kanssa tehtävää siihen. Että ei todellakaan niin kuin, ole mikään semmoinen lyhyen aikavälin tavoite. Mutta siis silleen oon miettinyt itsekin niin kuin jossain vaiheessa podia. Että ei ole ollut silleen ihan pimennossa toikaan laji mun omassa päässä, mutta bikini on poissuljettu. Mutta kyllä mä tänä vuonna, kun katsoin sitä podia, mä olin silleen, ei. Mutta sitten tossa on aina se puoli, että kun sä meet kisaan, niin kyllä se on niinku kiva, että sä pääset oikeasti kovaan sarjaan kisaamaan. Että oikeasti rehellisesti en mä haluaisi olla se, vaikka Wellneksessä tai missä tahansa siis sarjassa, niin en mä haluaisi olla se, että ihan selkeä ykkönen. Niin. Ihan selkeä en mä haluis. Ei se olisi niinku silleen, ei se ole kisa. Niin. Kyllä mä haluan niinku kisata silleen, että siellä niinku pienet erot. Just näin. Pienet erot vaikuttaa ja silleen, että pystyy niinku oikeasti sanoa, että kaikki meni nappiin ja sit mä voitin. Se olisi niinku se. Kyllä. No sitten toinen nimi Body Fitneksestä, niin Henrikka Kemppinen plus 168 pitkän sarjan kilpailija. Pitkä sarja. Kyllä. Ja nostan siitäkin jo hattua, että sinne se on haastavaa olla pitkä ja lihaksikas. Ja siis hän on kyllä yksi semmoisista esimerkkeistä, että on muuten lihasta pitkässä rungossa ja on muuten paljon lihasta. Ja on muuten hyvän näköistä, kun pitkällä on paljon lihasta. Se on näyttävän näköinen kyllä. On todellakin. Niin heistä uskon kyllä, että voi tulla niin kuin KV-menestystäkin. Ja siis pakko kyllä sanoa, että niin kuin Body teki semmoisen pienen syöksyn mun sieluun tänä vuonna, kun ne oli kyllä niin kovia skapoja monet. Mitä sä sanoisit näistä 2 bodykisaajasta, että jos ne vaikka treenaa tavoitteellisesti pari vuotta, niin meneekö vielä bodysarjaan? No kyllä mä sanoin, että Jenny on kyllä tosi silleen, niin kuin se on tavallaan hipoo täydellistä bodia. Kyllä. Että se on kyllä tosi. Mutta sitten Henrikka alkaa olla aika iso kyllä jo. Että se niin kuin tohon, jos tulee vielä tosi paljon lihasta, niin sit voi olla, että ei välttämättä ole enää niin. Kyllä. Mutta nämä on just silleen, kun lajitkin on, tai että monet ihmiset on silleen, että ei ole ihan 100% täysin yksi laji, vaan saattaa olla pikkusen lajien välistä tai silleen vähän liian niin kuin lihasmassa johonkin, vähän liikaa lihasmassa johonkin, että se ei aina ole myöskään niin yksiselitteistä. Mutta kyllä mä sanoisin, että nyt kaikki nimet, mitä me ollaan tässä käyty, niin lajikriteereihin osuu kyllä silleen nappiin. Osuu kyllä, just näin, ehdottomasti. Ja kummin päin sä siis sanoit? Mitä kumminpäin sanoit? Kumminpäin sä sanoit, että jos tulee vielä paljon lihasmassaa? Jenny varmasti menee bodiin vielä niin kuin kauan, mutta sitten Henrikka, jos sille tulee tosi paljon lihasmassaa, niin sitten mä sanoisin, että se alkaa olla aika lihaksikas jo. Joo, alrighty. Mutta siis kyllä mun mielestä ehdottomasti bodia on molemmat todella hyvin tällä hetkellä. Sitten meillä on vähän miehiä myös mensfysikistä. No siis miehiä mä en nyt, sanotaan myös näin, ihan myönnän, että en myöskään tänä vuonna seurannut hirveästi, koska siis oli omia kilpailijoita ja oli tiimiltä paljon kilpailijoita ja tosi monet meni just silleen, että meidän kilpailijat oli vaikka just miesten jälkeen, niin sitten mä olin huoltaa esimerkiksi siellä päkkärillä aina kun miehet oli lavalla, niin senkin takia meni tosi monet ohi. Mä en siis tässä nyt, en tiedä, en osaa sanoa silleen KV-menestyksen näkökulmasta, että ketkä siellä voisi pärjätä, mutta halusin yhden uuden tulokkaan nimen nostaa mensfysiikista. Ja tämä oli mun mielestä niin kuin hieno nähdä, että miten hyvin just hän pärjäsi myös heti ensimmäisellä kisakaudella. Ja mun mielestä on tosi semmoinen niin kuin mensfysiikka. Ja hän on Ville Isotalo, joka kilpaili tuolla plus 179 senttisissä. Ja katoin jo tulokkaissa silleen, että nyt on niinku mallikkaan näköinen mensfysiikkilpailija. Niissäkin on kyllä paljon eroja niinku rakenteellisesti. Todella. Kyllä. Todella. Vaikka jalat onkin piilossa, niin silti on kyllä eroja ihan oikeasti. Siis varsinkin niinku rintalihaksen kiinnityskohat ja muut, niin musta tuntuu, että rintalihaksissa on eniten ehkä semmoisia, niinku, mitkä pistää silmään. Kyllä. Eroavaisuuksia hyvin paljon. Ja sitten just vatsalihasten erottuvuus on myös monella semmoinen, että hirveän paljon eroja. Kyllä. Ja silleen just riippuu siitä line-upista kanssa, että miltä aina näyttää sitten kukakin kilpailija. Ja sitten just ero on myös niinku hartioiden leveydessä, solidisuuden pituudessa. Että silleen totta kai, jos sulla on niinku raamikas ja semmoiset leveät hartiat, niin sä saat sitä Xää silleen huomattavasti helpommin. Kyllä. Mutta siis sanotaan näin, että oli kyllä niin kuin potentiaalinen kilpailija. Joo.
Kyllä. Että halusin ehdottomasti nostaa. Tsemppiä hänelle. Kyllä, ja tässä oli just vähän näitä, ketä nyt laitettiin tänne listalle, ketkä vois siellä MM-kisoissa parjata, mutta me halutaan käydä läpi siis myös muutamia muita kilpailijoita tältä syksyltä, ketkä on jäänyt mieleen sitten jollain muulla tavalla. Joo, kyllä. Eli jatketaan sillä bodyfitneksellä ja siellä Janita Hottinen oli nyt tullut SM2, niin jäi mieleen erittäin positiivisessa valossa. Kyllä. Oliko sulla joku tohon semmoinen tarkempi, mikä sulla jäi niinku mieleen? No ehkä just silleen jokaiselta kisakaudelta jää aina muutama. Niin jää. Muutama semmoinen, että vau. Niin. Tai että joku juttu hänessä on jäänyt mieleen, koska siis monethan siellä näyttää suunnilleen samalta ja tiedätkö, on samanlaiset hiukset ja meikit ja kaikki, niin ne erottuvat tekijät, mutta hän oli mun mielestä semmoinen niinku tosi freesi, hyvä fysiikka, sopiva kireys, tosi semmoinen niinku fressi, hyvä luukki, niinku sanotaan näin, että ei niinku häirinnyt mikään. Joo, ja toi on niinku se, mitä mä haluan aina korostaa, se, että ei häiritsisi niinku mikään, että sitä on niinku ihana katsoa, eikä tule yhtään semmoinen, että apua, että semmoinen, tiedätkö, yhtään puistattava niinku fiilis. Niin ja oli kiva katsoa. Kyllä, luukki ja sitten kunto oli kans tosi semmoinen niinku, tosi freesin näköinen. Ei yhtään semmoinen niinku riutunut tai väsyneen näköinen. Jep, just vaan se. tosi semmoinen niinku fresh. Urheilullinen ja niinku täyteläinen. Joo, et jäi kyllä silleen positiivisesti mieleen ehdottomasti tältä vuodelta. En muista, miten toi sarja nyt sitten tietenkään meni, mutta olisi kyllä nyt niinku esimerkiksi hyvä katsoa silleen kuka tämän sarjan niinku voitti. No, mikähän siellä on ollut sitten se ero. Mä muistaakseni just katoin, mutta en muista enää. No on niin paljon kilpailijoita. Koska toi on kyllä niinku aina mielenkiintoista siinä mielessä, että no tuomareille nostan hattua kyllä tuomareillekin, että miten ne pystyy sen 1. ja 2. ja 3. No siis tämähän sarjan voitti tämä, kenen nimi meillä on täällä myös. Okei, no niin, no sitten. Eli tämä Sallamari Kaisko. Joo. Se oli SM1 just tässä kyseisessä sarjassa. Eli molemmat oli siis näitä alle 168 senttisiä kilpailijoita. Body fitness. Ja siis tämä sarja oli kova. Siis tämä niin kun, mä sanon, että mun mielestä mä laitoin tästä ihan storin, koska tämä niin kun ansaitsi erityismaininnan tämä sarja, mutta koko alle 168 senttisten body fitness-sarja, niin koko top 6 oli äärettömän hyviä. Kyllä. Että se 6 on voittanut SM-kisat joskus. Oikeasti, kelaa. Siis mitä? Niin hyvä sarja on. Mutta toi pituusluokka mun mielestä myöskin on bodyin niin kuin ehkä niin kuin kovin. Tai se, että musta tuntuu, että siinä aina hakeutuu niin kuin ehkä eniten. Mutta se on. Ja siis se on hyvä, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että se on ihanaa, että on kovia sarjoja, pääsee kisaamaan ihan oikeasti kovaa. Niin hienoa kaikille top 6, niin kyllä. Mutta joo, tyytyväisiä. Nämä 2 oli siis samasta sarjasta ja tästä Sallamarista, niin aika samoja juttuja myös kuin Janitasta. Mutta siis sanotaan, että joo, luukki oli freesi, mutta siis tosi niin kuin todella body semmoinen niin kuin fysiikka. Kuka se oli? No se oli tämä musta bikininen, kenestä sä itse asiassa sanoit. Just se, että on niinku todella freesi ja hyvä luukki. Joo, niitä oli joo, jep. Mulla on niin huono nimi muisti. Mä muistan vaan just nämä fysiikat ja kasvot. Jep. Joo. Ehdottomasti toi oli yksi mulla semmoinen niinku sun lemppari. Mun lemppari, mun top 1, mikä jäi niinku mieleen. Joo. Ehdottomasti. Ja sitten mä rakastan mustia bikinejä. Niin ne on kyllä niinku, jos ne osaa kantaa hyviä ja tuoda esiin, niin sit ne on niinku jep. Hänellä toimi kyllä hyvin. Todella hyvin. Ja harvalla ne toimii, mutta hänellä toimi. Ja varmasti ollut niinku siinä mielessä ehkä riski myöskin laittaa ne, niin oli riskinarvoinen teko. Kyllä, mun mielestä sopii äärittömän hyvin. Sitten meillä on yksi nimi vielä bodyfitneksestä. Ja hän on Jenni Mäenpää, tämän lyhyimmän sarjan voittaja. Kyllä. Kyllä, SM1 oli. Ja siis pakko sanoa, että hänestä mulla jäi niin kuin mieleen se i-kävely ja esiintyminen. Joo, se oli makea. Ja siis sanotaan näin, että Suomessa on erittäin hyvä taso esiintymisellä ja sanoisin, että varsinkin niin kuin
pakko korostaa, mutta meidän tiimin niin kuin kilpailijat esiintyy yleisesti niin kuin todella hyvin. Kyllä. Mutta tällä Jennillä oli jotain semmoista niin kuin omaa ja spessua siinä vielä erityisesti. Kyllä. Oli muutama semmoinen muuvi, mitä en ole nähnyt kellään. En mäkään. Ja- En edes vastaavaa. Joo. Mm. Ja siis se niin kuin oikeasti, kun mä katsoin sen ikävelin, mä olin silleen, että tää jää mun mieleen kyllä. Kyllä. Koska siis aika samaa kaavaa hän niin kuin monesti toistaa. Mikä on harmi, että ei uskalleta ottaa niinku riskejä, Joo. ei uskalleta harjoitella, koska siitähän se on vaan kiinni. Uskalla ja harjoittele riittävästi, niin sä voit, ikävässä voit tehdä melkein mitä vaan. Jep. Ja tässä on niinku leikitelty sillä, plus että se, mitä se teki esimerkiksi, kun se taka-asentoa näytti, niin se toi myöskin sen fysiikkaa äärettömän hyvin sillä esille. Että se ei ollut niinku vaan esittelyä tai semmoista niinku käännökset tai semmoista pelleilyä, vaan se nimenomaan, se oli niinku mielenkiintoisesti, esimerkiksi piti tukkaa ja käveli. Niin äärettömän hyvä, se pystyy vähän jännittämään sitä selkää, se näyttää niinku äärettömän hienolta ja kukaan ei ole tehnyt tota aikaisemmin. Joo. Niinku todella kiva. Kyllä, ja siis niin kuin, totta kai ymmärrän sen, että jos nyt olet ekaan kertaa menossa kilpailemaan, niin mahdollisimman simppeli silleen, että sä ei stressaa tästä ikävedon, niin todellakin. Kyllä. Mutta etenkin, jos on vaan vähän pidemmällä, niin se on mun mielestä siistiä, kun ihmiset tuo sinne jotain omaa ja jotain semmoista, mitä ei ole nähty. Totta kai riskeillä on aina niin kuin, myös se toinen puoli, että välillä menee kyllä, on nähnyt myös semmoista, että niin kuin, en tiedä, mitä ihmettä tapahtuu. Tiedätkö? Että jotain ihme pyllyseikkausta ja jotain niinku semmoisia tverkkikyykkyjä tyylillä. Niin niinku, välillä, joo, ei siitä sen enempää, mutta hänellä niinku toimi ja arvostan sitä oikeasti, että siellä on jotain spessua. Että hän jäi kyllä niinku esiintymisellään mieleen. Ehdottomasti. Kyllä. Joku mulla oli, mitä mun piti tästä ikävelystä vielä sanoa, että mutta enpäs nyt muista. Joo, mä sanoisin, että se tulee mieleen. Joo. Mutta muistan silleen, mulla on jäänyt mieleen kyllä joku ikävely, mikä oli tosi silleen niin kuin hyvän maun rajoilla. Nyt mä muistan sen. Niin nimenomaan tuohon, kun sä sanoit, että jos sä oot niinku aloittelija ja meet ekaa kertaa, niin semmoinen niinku varma suoritus, niin se on niinku lähtökohta number one. Just. Ihan sama, mitä sä teet, niin se harjoittele se niin kunnolla, että se on mieluummin niinku pommin varma suoritus, kun taas sitten, että et haluat niinku pommin varmasti jotain niinku spessua sinne. Ei. Et sit jos sä valitset jonkun spessumman jutun, niin se täytyy harjoitella niin, että se on 100% se puhtaus siinä suorituksessa. Koska se on aivan sama, mitä niinku kikkakolmosessa siellä teet, mutta jos sä esität sen epävarmasti, niin se peli on menetetty siinä vaiheessa. Jep. Koska se, että mikään liike ei kuitenkaan ole se, mitä siinä arvostellaan, vaan se kokonaiskuva. Ja kokonaiskuvaan vaikuttaa niin paljon se itsevarmuus. Jep. Eli kyllä sulla pitää olla itsevarma olo, kun sä lähdet sitä tekemään. Jep. Et jos siellä on muutama jotain askeleita tai pyörähdyksiä, mistä sä oot vähän silleen, niin kyllä. Ei ehkä ekalla kesäkaudella kannata välttämättä lähteä siihen, kun muutenkin varmaan stressaa kaikki muutkin asiat. Just se. Eli taas minimoidaan periaatteessa, että millä sitten ihan oikeasti on iso painoarvo ja keskitytään niinku niihin, annetaan niihin efforttia. Et muutamalla mullakin on noita posevalmennettavia, niin niille on just halunnut korostaa sitä, että jos siellä on niinku oikeassa joku vaikka pari kuukautta jotain yhtä askelta, tiedätkö, hinkannut ja se tuntuu edelleen susta epävarmalta, niin kyllä se sitten otetaan sieltä pois. Siitä tehdään helpompi versio. Jep. Ei ole mitään järkeä käyttää siihen energiaa ja aikaa. Just näin. Samaa mieltä. No sit Bikini Fitneksestä varmasti monelle tuttu nimi Sanna Paasimaa. Joo. Ja oli myös SM1. Kyllä. Iso nimi ollut pitkään iso nimi ja kisannut myös jumalattoman paljon. On kisannut kauan. Nyt oli just se muutaman vuoden tauko, mikä kyllä siis näkyi. Niin näkyy. Ja siis niin kuin ihan super paljon tullut kehitystä. Jep. Niin kuin suhteellisen lyhyessä ajassa. Kyllä. Ja mun mielestä niin kuin tosi hienon näköinen, tosi upean näköinen. Mutta mä muistan, hänen sarja oli menossa ja mä olin päkkärillä. Ja sitten mä tälleen katoin päkkäriltä, ne oli niin kuin etuasennossa, eli päkkärille taka-asennossa. Joo. Ja oli vielä siellä niin kuin sivulainaviivalla, eli ihan siinä mun naaman eessä. Sitten mä katsoin silleen, että kuka toi yksi kilpailija, joka on niin kuin noin paljon muita isompi? Että onko toi joku wellness-tyyppi tai body fitness-tyyppi mennyt väärään sarjaan? Tai tiedätkö, katsoin vähän silleen, että mikä toi on, koska se oli tosi selkeästi erottuva muista kilpailijoista mun mielestä. Okei. Ja sitten mä katsoin silleen, että kuka toi on, että vitsi mitä hienot jalat, vitsi mitä hieno selkä. Sitten mä muistan, kuka mun vieressä oli silleen, että toi on Sanna.
Sitten mä vaan, mitä? Nyt pieni kehitys. Joo. Mutta toikin on tietenkin just niinku lajin kannalta sit aina niinku pieni tavallaan riski, Joo. että sä erottaudut oikeasti noin paljon. Ja siis pakko sanoa, että todella upea fysiikka ja todella upean näköinen, että tosi näyttämän näköinen. Mutta rupesin miettimään ekaa kertaa nyt vähän silleen, että onko hän enää ihan täysin niinku bikini. Että mun mielestä niinku voisi pärjätä jo vaikka podissa niinku tosi hyvin. Kyllä. Että alkaa olla yläkroppaakin oikeasti niinku alkaa olla muhkea. Kovasti. Ja kyllä jalatkin. Joo, kyllä. Reidet on myös niinku, on kyllä isot. aika muhkeat, joo. Et mun mielestä niinku voisi jopa kokeilla ainakin vähän niin. asentoja ja miten fysiikka niissä asennoissa näyttää. Että voisi mennä jo muuhunkin lajiin. Että mun mielestä hän niinku oli tosi selkeästi erinäköinen muista siinä lainapissa. Mutta no toki nyt pitää taas muistaa sitten KV-kisat. Siellä on taas eri meininki. Ihan eri meininki. Ja mä luulen, että hänellä on aika fokukset kyllä siellä KV-puolella. Jep. Mutta Suomessa tämmöisen huomion tein vaan. Mutta jännä nähdä nytte, että miten se pärjää siellä. Jep. Joo. Mutta tosi hieno kilpailija. Kyllä, on. Ja upean näköinen. Kyllä. No sitten mä halusin ottaa vielä vähän artistikkia. En ole itse siis kisannut artistikissa, vaan vapaa-ohjelma fitneksessä, mutta nämä lajit kuitenkin liippaa niin läheltä toisiaan ja on niin lähellä sydäntä. Niin Martta Kaarniranta oli SM1. Joo. Ja sitten, mites tää oli, Ekateriina oli, toi Chukova oli SM4. Joo. Niin näistä mä haluan niin kuin nostaa sen, että vaikka tämä Martta oli 1, niin mä tykkäsin enemmän tästä toisesta ohjelmasta. Ja syynä ehkä niin kuin perusteluna se, että kuitenkin niin kuin lajiarvosteluissakin on se, että sitä kokonaisuutta arvostellaan, sitä niin kuin suorituspuhtautta arvostellaan myös. Ja se, että se tässä toisessa myöskin niin kuin semmoinen suorituspuhtaus korostui huomattavasti. Eli siellä on just niin kuin loppuun viety ne kaikki asiat, liikkeet, nilkat, polvet, kaikki. Ja se suorituspuhtaus oli niin kuin hyvä. Oli myös tällä SM1, tällä oli myös niin kuin suorituspuhtaus, oli niin kuin hyvä ja hyvä esiintyminen ja varman näköistä menoa. Mutta sitten taas siinä, mikä siihen kokonaisuuteen vaikuttaa hyvin paljon, niin on just semmoiset niin kuin nilkat, polvet ja sitten ehkä se niin kuin ohjelman rakenne ja kokonaisuus. Niin niistä niin kuin kannattaa aina, jos lähtee näihin, niin katsoa ihan oikeasti taas sitä suorituspuhtausta. Niin kuin aikaisemminkin sanoin äsken tuosta poseeraamisesta, että jos sulla on joku liike, minkä sä hirveästi haluaisit tehdä, mutta jos et sä pysty sitä kerkeä harjoittelemaan puhtaaksi, niin sit kannattaa miettiä, jos sit tekee vähän helpomman version. Mutta tämä SM1, täällä oli tämmöinen Barbie-esitys ja ihan siis huikea idea ja varmasti jää kyllä monelle mieleen. Ja varmasti erot on tullut niin kuin sitten fysiikassa. Joo. Et fysiikassahan siinä on, arvostellaan se vapaa-ohjelma, artistic-ohjelma, mutta myös se fysiikka vaikuttaa ja ehdottomasti tässä suurimmat erot on tullut kyllä niin kuin fysiikassa koko sarjassa oikeastaan. Jep. Joo, tämä oli hyvä pointti tähän ja siis en tiedä sanotaanko häntä Katjaksi vai Ekaterinaksi. Niin. Katja luki IG:ssä. Niinpä. Ja Ekaterina luki sitten kilpailijalistoissa, mutta just hänellä oli se niin kuin vapaa-ohjelma. No sitä sanotaan varmaan, joo, vapaa-ohjelma. Niin se oli kyllä tosi semmoinen niinku huolitellun näköinen ja kaikki meni just silleen rytmiin ja niinku semmoista helpon näköistä. Kyllä. Ja tykkäsin siitä, mutta just varmasti heidän välillä tullut tästä niinku fysiikasta. Kyllä. Fysiikasta tämä, koska totta kai fysiikkakierroksella on myös se niinku iso painoarvo. Mutta tämä oli niin kuin mun mielestä hyvä ottaa esille just silleen, että tosi niin kuin eri asiat vaikuttaa ihmisten välillä. Ja silleen, että Martalla oli myös mun mielestä niin kuin hauska teema ja tosi hyvä myöskin, mutta just se, että sitten SM4 tavallaan se vapaa-ohjelma oli vielä silleen hippusen huolitellumman näköistä. Oli, kyllä. Ja varsinkin niin kuin artistikissa. Tämä on ihanaa, että artistik on tullut, koska siis mikä ero tavallaan sitten siinä vapaa-ohjelmassa on, niin tämä on nimenomaan se taiteellisempi puoli. Eli periaatteessa taiteilijan katsojan silmässä, että periaatteessa se menee niin kuin silleen myöskin, mutta sitten taas mä itse näen, että taiteellisuuteen kuuluu nimenomaan semmoinen, että sitä on niin kuin helppo katsoa. Että sieltä ei hirveästi eritellä silleen, että okei, temppu tossa, temppu tässä ja näin. Vaan että sitä katsotaan semmoisena soljuvana niin kuin kokonaisuutena, tanssillisena esityksenä ja se fiilis, mikä siitä tulee, se tunne, mitä sä yrität välittää, niin kaikki tämmöiset niin kuin vaikuttaa. Kyllä. Mutta tässä oli kyllä kaikki mun mielestä niin kuin todella hyvä. Et jos olisi ollut kireempi kunto, niin voisi olla aika tiukka kilpailu. Jep. Mutta oli myös ihana nähdä, että siellä oli sen verran tai niin kuin enemmänkin kisailijoita, että ei ollut vaan 2. Niin, se on mun mielestä kyllä hienoa. Oli. Ja sit kans tuolla, mä en nähnyt Fitmodelia Suomessa,
En tiedä, oliko sitä tänä vuonna. Mulla meni aivan ohi. Oli se vissiin. Mutta ainakin tuolla just siellä Viron kisoissa, niin siellä oli yllättävän iso sarja niin kuin fit-modeleita myös. Joo. Et myöskin tämmöiset vähän niin kuin pienemmät lajit ja tämmöiset, missä ei ole ollut paljon osallistujia, niin nekin on alkanut ehkä pikkuhiljaa silleen nostaa päätään. Totta kai vaihtelee vuosien välillä. Välillä voi olla, että ei ole. Mutta siis silleen musta oli ihan kiva nähdä, että oli niin kuin useampi kilpailija, että sai ihan niin kuin kilpailun. Todella hyvä. Kilpailun aikaiseksi. Koska kyllä sarjoista. Siis noista pienemmistä sarjoista on kyllä puhuttu niin kuin moneen otteeseen, että jos ne niin kuin vaan lakkautetaan, niin kiva, että ei ole lakkautettu, koska kyllä niin kuin, ja musta tuntuu, että kyllä toi artistikki niin kuin on nostanut tavallaan ton ihan uudelle levelille, että se vapaa-ohjelma fitness, niin se kyllä vähän takkuili, mutta mulla on kova luotto tähän, että toi artistikki kyllä lähtee vielä kirimään ylöspäin. Kyllä. Ehdottomasti. Ja kun se antaa niin paljon vapautta kuitenkin siihen, että sun ei tarvitse niitä temppuja osata siellä. Että sit jos sulla on kuitenkin niinku temppuja ja puhutaan niinku yli 20-vuotiaista, niin se tempun tekeminen, se riski ja uskallus on jo aika iso. Niin se, että niitä ei tarvitse nyt tehdä, vaan ehkä just semmoinen tanssillinen taustakin jo niinku riittää. Tai itse asiassa riittää, että ei ole mitään taustaa. Niin. Tykkäät vaan ja olet ehkä vähän lahjakas esiintyjä. Niin se riittää. Näin. Kyllä. Yes. Tämmöisiä nimiä nostettiin tältä vuodelta nyt esiin. Tämä oli mun mielestä aika kiva jakso myös tehdä. Niin oli. Ja käydä läpi semmoisia, ketkä on itselle jäänyt mieleen Kyllä. ja millä tavalla on jäänyt mieleen. Niin tämä oli kiva ja mun mielestä ehdottomasti voidaan tämmöisiä jaksoja tehdä silleen aina vaikka seuraavaksi sit kevään kisakauden jälkeen, että ketkä sieltä on jäänyt. Kyllä. Tai sitten säilytetään nyt tämä lista ja katsotaan, että miten meidän arviot piti paikkaansa. Todellakin. Tsemppiä kaikille, ketkä on MM-kisoihin lähdössä. Ja milloin ne nyt on? Pari viikkoa? Ne on, no nyt kun jakso tulee ulos, niin nehän on samalla viikolla. Aivan. Joo, eli jakso tulee ulos 12. päivä, niin siitä kuule se viikonloppu, niin MM-kisat on. Eli tällä viikolla. Niin, tällä viikolla. Just näin. Hei, huikeeta. Toivottavasti tykkäsitte jaksosta ja laittakaa kommenttia, ihan kommenttikenttäänkin voi laittaa ja laittakaa myös viestiä, jos tulee jotain ajatuksia tai haluatte jotain, että me käsitellään täällä läpi. Yes. Mennään näillä. Nähdään ja kuullaan. Moi! Moi! Tämä on Fitissä podcast.